No niin, se olisi Possu 123 tässä. Taas ensimmäistä kertaa YouTube-videossa. Ja aloitetaan joten tää peli. Meillä on tässä 6 vaihtoehtoa. Ensimmäinen on tietysti TNT. Nyt räjähtyy. No, ei ollut hyvällaista. Lapio. Aika huonosti rakennettu pankki kyllä. Teleportin on pakko toimia. Maailman paskin teleportteri kyllä. Teleportaa niinku sesotus maassa. Teleportaa 2 metriä eteenpäin. Tämä on pakko toimia. Niin, osuuko? Ja jos sä nyt lyöt itse. Laser on pakko toimia. Toimii. Ja. Tässä on mennyt 5 vaihtoehtoa. Tää on pakko toimia. Nuo puhuu tosi ihmeellisesti. Jes, ja nyt me ollaan pankissa. Jee! Siinä oli 6 vaihtoehtoa. No niin, se olisi Possu 123 tässä. Ensimmäinen kerta videossa. Tykätkää please ja tilatkaa mun kanava. Tämä oli ensimmäinen kerta, joten se olisi nyt moikka. Nyt on